Mä ajattelin jutella vähän elämän hukkaan heittämisestä. Tämä ajatus tuli mulle silleen, että mä oon tänään niin 7 tuntia noin tehnyt sellaisia asioita, jotka vois helpostikin laittaa semmoisen otsikon alle kuin elämän hukkaan heittäminen. Ei koko ajan ja ei kaikkea, mutta sellainen olo tuli, tai ainakin sellainen ajatus tuli mieleen äsken, kun mä kattelin tuosta kulmaikkunasta tonne laskevaan auringon suuntaan ja kattelin kelloa, että se on 2:15, mihin tämä päivä meni. Että oli kiinnostavaa tunnustella sitä, että miten se mieli on jotenkin sellainen aika sirpaleinen ja se kokemus on jakaantunut sellainen, että siellä oli semmoinen säätäjä ja tavoitteita ja monenlaista. Ja nyt tulee se vähän se sama fiilis ihan tässä hetkessä, että se niinku karkaa jotenkin tämä hetki sellaiseen ihmeelliseen epäselvyyteen. Mutta siitä ajan hukkaamisesta, niin sellaiset ihmiset, ketä mä mielellään kuuntelen tai kenen kirjoja luen, on se sitten Dogenia tai jotain muita tollaisia, ketä mä ajattelen tosi viisaiksi ajattelijoiksi tai zen-harjoittajiksi tai sellainen taitaviksi ihmisiksi, niin ne tosi monet sanoo sitä, on sanonut jo satoja tai tuhansia vuosia sitten, että älkää hukatko aikaa. Siinä tulee joku ihmeellinen sellainen syyllisyyden tunne, että näin ei pitäisi elää, näin ei pitäisi käyttää aikaa. Ja mun mielen tekee mieli vääntää se sellaiseen muotoon, kun toi Dogenilla on sellainen luku Shobogensussa kuin olemassaoloaika, se on väliviivalla niin se on väliviivalla, jolla se tarkoittaa sitä, että se olemassaolo ja aika on samaa asiaa. Niin jos vähän funtsaisi sitä, että jos hukkaa aikaa, niin hukkaako silloin sen olemassaolon? Ja jos hukkaa sen olemassaolon, niin mitä siinä oikeasti hukkaa? Se on sellainen tosi kiinnostava kokemus, että musta itse tuntuu siltä, että mä hukkaan enemmän aikaa, jos mä pyörin mun omissa ajatuksissa ja toimin sellainen ajatusten ohjaamana sillä, että mä teen jotain tulevaisuuteen tai menneisyyteen. Ja sitten taas on sellainen olo, että sitä aikaa ei hukkaa eikä sitä olemassaoloa hukkaa silloin, kun ei ole itse edes paikalla. Siellä ei ole kukaan sanomassa, että tämä olemassaolo menee nyt hukkaan tai tämä aikaa menee nyt hukkaan. Siinä on vaan kaikki se, mikä tässä kokemuksessa on, ja sinne saattaa nousta erilaisia ajatuksia, ne tulee ja menee. Mutta ei siellä välttämättä tapahdu mitään kauhean hyödyllistä. Eikä siinä välttämättä kerry mitään. Enemmänkin siinä on sellainen tapahtumisen virta ja ehkä se on sitten sitä olemassaoloaikaa, mistä Dogen puhuu. Mutta mikä on sitten se, että jos sitä aikaa tai olemassaoloa hukkaa tai ei hukkaa?
hukkaa, niin miten se määrittyisi? Mikä tai kuka sanoisi, milloin sitä aikaa hukkaa tai ei hukkaa? Mä en koskaan koe hukkaavani aikaa, jos mä istun tyynyllä. Mä en ole koskaan ajatellut hukkaavani aikaa, kun mä oon istunut dialogiympyrässä. Mä en kokenut, että mä hukkaan aikaa, kun mä tuun hoitaa kissaa. Hukkaakohan mä aikaa, kun mä teen näitä videoita? Että onko tämänhetkinen tekeminen niin arvokasta, että vaikka kuolisi tässä hetkessä, niin se ei tuntuisi siltä, että oli tekemässä ikään kuin väärää asiaa. Ja siinä ringissä silloin niin se oli aika kiinnostavaa, että me koettiin se tosi merkitykselliseksi, kun me oltiin siinä. Ja mä oon jotenkin itse ajatellut niin, että oishan se aika viisas tapa elää, että ymmärtäisi sen, että tämä yksilönä tämä elämä, jossa syntyy tämä ainutkertainen maailma, niin tämä voi loppua minä tahansa hetkenä. Ja jos tämä loppuisi nyt, niin olisiko tämä tekemisen arvosta? Niin tästä hetkestä voi tulla niin arvokas, että se 7 tuntia, mitä ajatteli, että meni jollain lailla hukkaan tai meni jossain sellaisessa ihmeellisessä poissaolon tilassa, niin se saa olla mitä se on, koska tämä on nyt tässä. Niin tämä tuntuu vähän siltä, kun se oma ja itselle tärkeä toiminta, joka on kontemplaatiota, avointa tilaa, tulee latinasta ja latinaan vanhasta kreikasta sanoista kon ja templum jonkin kanssa, ja templum on avoin, laaja, avara tila. Mun elämässä niitä, mitkä on selkeästi kontemplaatiota, niin niitä on sasenharjoitus, kun istuu tyynyllä selkä suorana. Tyyny siksi, että se selkä on suorana, että lantio kallistuu eteenpäin. Sitten on poomilainen dialogi, jossa ollaan ympyrässä, tasaisessa ympyrässä niin, ettei siellä ole mitään rooleja ja kenelläkään ei ole eriarvoista asemaa.